suvaitsevaisuudesta. Suvaitsevaisuus on sydämen sivistystä. Se on ymmärrystä. Se on tietoa. Se on ennakkoluulojen voittamista. Sitä kaikkea suvaitsevaisuus on. Samanvertaisena ihmisenä kuin muut, ja mulla olisi samanlaiset koulutus- ja työmahdollisuudet kuin muillakin. Mä haluaisin, että mut kohdattaisiin ihmisenä, eikä pelkkänä pyörätuolin käyttäjänä. Pyörätuoli osa mua, mutta että ei kategorioita mua pelkän pyörätuolin perusteella. Sana rasismi. Mitä sulla tulee siitä mieleen? Tuleeko sulla mieleen sinä ensin niin kuin kielteisiä vai myönteisiä ajatuksia? Mitäpä jos tällä viikolla nähtäisiin asiat toisin? Ei keskityttäisi siihen ihmisen ihon väriin, sukupuoleen, rotuun, vaan nähtäisi todella ihminen. Me jokainen voidaan omalla toiminnalla tehdä ja saada paljon hyvää aikaa. Tehdään hyviä tekoja. Ville Köö tässä, morjesta. Olen ollut syntymästä asti sokea, mutta en ole kokenut sitä mitenkään esteenä enkä hidasteena. Silti haluan, että meitä muitakin kohdellaan tasa-arvoisesti väriin, ikään tai sukupuolen katsomatta. Haluan, että minuakin kohdellaan yksilönä siinä missä muitakin. Tällä viikolla vietetään rasismin vastaista viikkoa, jonka teemana on jokaisella on oikeus tulla kohdatuksi yksilönä. Settlementtityön ja monikulttuurikeskus Mikserin keskeistä toimintaa on ihmisten kohtaaminen. Meille voit tulla juuri sellaisena kuin olet. Minäkin haluan tulla kohdatuksi yksilönä, kuten varmasti myös sinäkin.